Moikka! Tervetuloa Outoled-verkkokauppa-esittelyvideon pariin. Kyseinen verkkokauppa toteutettiin toimestani alkuvuodesta 2022 ja käydään tällä videolla läpi vähän verkkokauppaan toteutettuja ominaisuuksia. Ja huomataan, että kyseessä on hyvin teknisiä tuotteita myyvä verkkokauppa, jolloin asiakkaan käyttäytyminen on otettava eri tavalla huomioon kuin vaikka myytäessä vaatteita tai sisustustuotteita. Ja lähdetään etusivua käymään läpi. Eli huomataan, että navigaatioon ei ole tuotu mitään normaali kokoelmasivuista poikkeavia sivuja, eli verkkokaupassa ei löydy esimerkiksi tarinaa tai muita ylänavigaatiosta. Heti alkuun on tuotu kokoelmasivuille ohjaavia kuvia, eli asiakkaan on tosi helppo lähteä suunnistamaan sinne oikeaan kokoelmaan etsimään sitä tuotetta, jota hän tarvitsee. On tuotu myös tarjoustuotteita ja näytille myös yksittäisiä tuotteita ja uutuuksia. Ja siirrytään kokoelmasivulle. Eli kokoelmasivulle on tuotu vasempaan reunaan suodatin, josta asiakkaan on helppo lähteä etsimään vaikka aikaisemman palaneen LED-lampun tilalle uutta LED-lamppua. Eli asiakkaalla voi olla vaikka vanha lamppu kädessään ja hän käy sivua läpi, jolloin on helppo täältä raksia suodattimesta eri tehoisia lamppuja, haluaako himmennettävää vai ei, värilämpötilaa ja valmistajaa, jolloin tehdään siitä ostamisesta tosi helppoa asiakkaalle. Verkkokauppaan tehtiin myös Google-mainen hakutoiminto, eli verkkokaupan asiakkaan on helppo tästä lähteä etsimään tuotteita, jota hän tarvitsee. Eli voisi olla vaikka sähköauton lataus tarpeena, jolloin täältä löytyy tuotteita ja myös muita sivuja, eli on luotu Outoledin pikaopas sähköauton lataukseen kotona, ja sekin löytyy täältä hausta, eli tosi helppoa asiakkaalle. Tuotesivulle on ripoteltu niitä hakutermejä, joita halutaan, että tuote löytyy, kun asiakas kirjoittaa niitä termejä tänne. Eli esimerkiksi äsken kirjoitettu sähköauton lataus, muita vastaavia latauslaite, latausasema ja myös eri teknistä tietoa. Eli näin verkkokaupasta saatiin asiakkaalle, joka ei välttämättä ymmärrä kauheasti teknisestä puolesta. Eli jokainen verkkokaupan asiakas ei ole eikä tarvitse olla insinööri, että löytää tästä verkkokaupasta ne haluamansa tuotteet. Eli tehdään siitä ostamisesta aina helppoa ja nopeaa asiakkaalle. Ja sitten myös on chatti saatavilla, eli jos asiakas haluaa kysyä, niin verkkokauppialle lähtee tästä tieto asiakkaan kysymyksestä. Tässä oli Outoled-verkkokauppa. Jos haluat omaan verkkokauppaasi kehittäjää toteuttamaan siitä asiakkaalle mahdollisimman helppokäyttöisen ja myyvän, niin alta löytyy lisätietoja. Kiitoksia videon katsomisesta.